Siitä ja ylitte. Yli, yli. Paina, paina. Käsi kiinni vaan. On niin jo postura kuntoon. Tuli vaan ja näytöä ja poikki joo. Ja kuulta, kuulta, kuulta. Hyvä, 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 hyvä. Hyvä, uudestaan vaan. Sakset vaan. On Teuvo 1.5 minuuttia jäljellä. Nyt töitä. Yli siitä vaan. Käsi haltuu. Voitte uudestaan vaan samalla. Hyvä. Hyvä. Sieltä tulee tulee. Tää nyt yli. Yli sieltä oikein jalalla. Stop. On Teemu minuutti jäljellä. Aina vaan jäädään, se on ihan poikki jo. Ei oo. No niin Teemu, nyt se väkivalta vaihde silmään. No niin, yli yli, mursua. Kyllä. No niin, Teemu 1.5 minuuttia jäljellä. Nyt aktiivisuutta. Nyt Teemu yli siitä. Yli, yli. Menee jo, menee jo. Menee, menee. Yli sinne vaan. Tommi pitäisi saada tekemään jotain. No niin, Teemu, niin viimeinen yritys vielä. Mene, mene. Sieltä yli vaan. Läskit tiskii nyt vaan. Anna. Läskit tiskii ohi siitä. Ohi, ohi. Paina. Älä tee Teemu meni sille. Meni, meni kaveri hävit pystykampaa. Sillä on niin traumatusti niitä paljon. Hän on tuonne syrjittänyt. Ei. Teemu toki kampaa. Hyvä Teemu! Yeah.
Teemu Valinaa Tampereen